Videopukki täällä taas teidän iloksenne. Morjens, morjens, unboxailee sitten luukun numero 5 videojoulukalenterista teille kaikille kilteille ja tuhmillekin lapsille sitten yhtä lailla. Ja viime jakso olikin kovaa paskaa. Eilehän avattiin tämmönen pieni herkkupalleri, eli VHS semisti harvinainen suomalainen VHS Arctic videota. Ehkäpä yhdestä hienommista spagettivesterneistä konsanaan suuri hiljaisuus. Joten tämä luukku voi olla sitten vieläkin parempi, tai sitten ei. Nämä ovat siis tulleet katsojalta nimeltä Jyri Kilpeläinen, joka sitten lahjoitti 24 erikseen paketoitua VHS, kun ostin yhden filmin Huutonetistä, niin videopukilla on kyllä perskaleesti tässä nyt töitä sitten savottaa vielä, koska vasta 5. jakso, 19 luukkua avaamatta, ja niinhän se on, että se kestää aina jouluaattoon asti sitten. Mutta luukku numero 5 sitten, tossahan se on, jahas, vain niin. Kyseessä taitaa olla nyt sitten perskale sentään Blu-ray-levy koosta ja painosta päätellen. Ja muistakaa se, että lauantaina 23. sitten avataan vähän lisää. Hei, Blu-ray, ja onko siellä sitten 4K-filmiäkin peräti, nimittäin Henkmeisteri on lähettänyt helkkarin ison paketin tänne videopukin toimitukseen, niin ei kyllä saakeli, ei nyt ainakaan äkkiä ala unboxaustavara loppuun kyllä videopukin toimistosta ja Videospacein joulukuusta sitten, mutta nyt sitten joulupukin, videopukin luukku numero. Luukku numero 5 sisältää tämän elokuvan, jonka nimi on X-Men Apokalypse. Minä en todellakaan ole nähnyt yhtäkään X-Men Apokalypse-elokuvaa tai X-Men elokuvaa. Itse asiassa puhuin paskaa. Minä olen nähnyt alkuperäisen X-Men elokuvan silloin, kun sarjakuva-elokuvat eivät olleet mikään niin kuin yleinen juttu vielä, niin näin sen elokuvateatterissa sen Bryan Singerin alkuperäisen X-Menin, ja muistaakseni se oli aika hyvä, mutta sittenhän näitä alkoi tulemaan kuin sieniä sateella näitä tämmösiä supersankarimeininki-filmejä sitten, ja tätä en ole nähnyt. Tämä on vuodelta sitten 2016, ja tämän on ohjannut myös Bryan Singeri sitten, että en edes tiennytkään, että se on ohjannut muitakin X-Men-elokuvia kuin sen ensimmäisen sitten. Ja tässähän sitten näyttelee Chase McAvoy, Michael Fassbender, Jennifer Lawrence ja Oscar Isaac ja oliko se tässä Patrick Stewartia sitten? En mä tiedä, onko se sitten sen Patrick Stewart eli Picardin hahmo sitten jossain vaiheessa kuollut sitten? En minä tiedä, minä en todellakaan tiedä X-Menistä yhtään mitään. Mutta kertokaa mulle, onko tää sitten, jos te sanotte, että tää on hyvä filmi, niin minä en todellakaan aio katsoa, mutta jos tämä sattuisi sillä lailla olemaan, että tämä X-Men Apokalypse olisi sitten tämmönen paskasaavin arvoinen elokuva, niin sehän voisi olla hauska yllätys siihen, mutta heitä kuule tuohon kommenttialakertaan ihan oma mielipite sitten tästä. Mikä sinun arvosanasi olisi tälle X-Men Apokalypse elokuvalle? Mä innolla katson kyllä arvosanat tälle sitten, mutta en todellakaan innolla sitten katso kyllä tätä elokuvaa. Hei, ei tässä kyllä Picardia ole, koska näyttää siltä, että James McAvoy näyttelee tätä. Eikö se ole se runkkari, joka oli siis se rullatuolissa oleva äijä, niin se Picardi oli se. Niin se sama kaljupää niin on sitten vähän niin kuin nuorempana sitten tässä. Että onko tämä sitten joku prequeli taas, että ei yhtään yllättäisi kyllä meikäläistä kyllä tämä tämmöinen asia kyllä. Täytyy sanoa, että mä vituttaa saatana. Siis videobukki ja pyrkely vituttaa saatana. Ihan, mä en tiedä miksi. Mutta aina kun mä näen jonkun tämmösen kuvan, missä niinku tyypeillä on niinku tommoset supersankariasut, ja se on se yksi kuva, mä en tiedä onko se tästä elokuvasta peräti, kun se kamera pyörii sillä ne kaikki on ottaa niinku asentoa tällä, niinku alkaa ottaa kohta matsia. Se näyttää niin vitun feikiltä ja tällä, ja siis mun mielestä semmoseen kamera-ajoon, harmi kun mä en pystynyt ajatuksista projisoin sitä teille, sitä mielikuvaa, mitä mulla on päässä, mutta siihen niinku jotenkin kiteytyy kaikki,
mikä on mun mielestä päin helvettiä näissä tämmöisissä supersankarielokuvissa. Mutta joo, kiitoksia Jyri ja kiitoksia kanavan Supersäkki jäsenet ja kiitoksia sinulta jaksoit katsella tämänkin jakson video joulukalenteri ja sitten huomenna jatketaan vähän kalenterin parissa sitten ja katsotaan, jos tulee lisää vaikka X-Men video tai jotain ihan muuta sitten, mistä sitä ikinä tietää. Mutta hyvää nyt, hyvää viidettä päivää sitten ja huomenna on itsenäisyyspäivä, se on pyhä, että jos meinaatte baariin mennä, niin ottakaahan iisistä sitten. Videobukki ei varmasti mene baariin, vaan videobukki vähän unboxenee täällä lisää taas teidän iloksenne sitten. No niin, se on hyvä päivän jatko tästä ja nyt sitten se on huuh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 u